Olen työskennellyt Hokelannon lakipalvelussa juristina 4 vuotta ja tämän vuoden alusta alkaen toimenkuvaani lisättiin Hokelannon lakipalvelun henkilöstön osaamisen kehittämisvastaavan rooli, joka on osa-aikainen. Eli Hokelannon lakipalvelussa juristin tehtäviin kuuluu perhe- ja perintöoikeudellisten toimeksiantojen itsenäinen hoitaminen. Ja kehittämisvastaavan tehtävässä vastaan henkilöstön osaamisen kehittämisestä ja henkilöstömme osaamisen tukemisesta. Alusta alkaen parasta mun työssä on ollut itseohjautuvuus ja se, että itse saan kantaa vastuun asiakkuuksista ja työstäni. Palkitsevaa osaamisen kehittämisvastaavan tehtävässä on se, että pääsee kehittämään meidän työpaikkaa paremmaksi ja pääsee auttamaan työkavereita ja samalla itse oppimaan uusia asioita ja pääsee pohtimaan tämmöisiä vaikeita oikeudellisia kysymyksiä kollegoiden kanssa.